Yhä useammin syövän lääkkeellinen hoito on jotakin muuta kuin pelkkää kemoterapiaa eli solumyrkkyjä. Innostavia uusia hoitomuotoja ovat erilaiset vasta-ainehoidot, immuunivasteen muokkaajat, täsmäsädehoito radiolääkehoitojen keinoin sekä geenitutkimuksien perusteella ohjatut lääkehoidot. Diagnostiikan puolella uutta ovat erilaiset syövän varhaiseen osoittamiseen ja tarkkaan levinneisyyteen osoittamiseen sopivat menetelmät, kuten PET-CT-kuvaus sekä nestebiopsia. Nestebiopsia tarkoittaa sitä, että erityisherkillä menetelmillä etsitään verestä syöpäsolujen jäänteitä, ja tämä sopii lähes reaaliaikaiseen syöpätaudin määrän osoittamiseen. Perehdymme perusteellisesti jokaiseen potilaaseen, hänen tautinsa ominaispiirteisiin ja selvitämme kaikki mahdolliset sopivat hoitokeinot. Seuraamme sekä suomalaisia että kansainvälisiä hoitosuosituksia ja viimeisintä lääketieteellistä kirjallisuutta. Keskustelemme ymmärrettävästi yhdessä potilaan kanssa hänen tilanteestaan ja mietimme yhdessä juuri hänen tilanteeseensa sopivan hoitostrategian. Potilaat voivat olla suoraan yhteydessä Docratexeen varatakseen meille ajan. Työterveyslääkäreille tarjoamme ilmaisen konsultaatiopuhelumahdollisuuden. Meille voi lähettää potilaan myös sähköisellä sairaalalähetteellä.